Teillä on ollut Chia pitkään käytössä. Joo, parin vuoden ajan jo. Minkä takia? Oikeastaan lähti siitä, että hevonen söi hiekkaa ja eläinlääkäri suositteli tätä teidän Chiaa ja siihen hiekan poistoon. Ja sitä kautta tietenkin sillä on, kun se on suolistosairas hevonen, niin sillä on myös muita hyviä vaikutuksia. Miten te olette huomannut teidän hevosessa nämä vaikutukset? Esimerkiksi otettiin hiekkakuvat. Hiekka ei ole, vaikka se ikävä kyllä koko ajan sitä syö siellä. Karva kiiltää ja se on muutenkin tosi hyvässä kunnossa. Kuinka usein se sitä syö ja kuinka paljon? Kerran päivässä, 2 desiä päivässä on meidän syöttömäärä nyt. Ja kuinka hyvin syöty Chia on teillä ollut? No tosi hyvin. Eikä ole edes mitenkään todella ahne hevonen, mutta on maistunut hyvin. Minkälaisille hevosille sä suosittelisit Chian käyttöä? Minun mielestä ihan kaikenlaisille, että sitten kun meillä on ollut noita nuoriakin tuossa, niin kyllä mä oon antanut niille ihan vaan niin kuin tukena, suoliston tukena ja karvapeitteen tukena, vaikka ei ole ollut mitään varsinaista sairauttakaan taustalla.